Moro kaikki, Joona täällä. Ja tänään mä kerron teille 5 asiaa, jotka kaikille kerrottiin pienenä. Ensimmäinen on hyvin suurella todennäköisyydellä tää kuukausi tulee olemaan mun viimeinen kuukausi näillä mun YouTube-kanavilta. Viimeinen Pete-video tulee huomenna. Täällä on pikkukuva. Ai että. Todella haikeeta. Äärimmäisen haikeeta. Laitoin tuohon videonkin, että mun sydäntä särkee jatkaa matkaa. Koska tää on ollut ihan yksi mun elämän parhaista jutuista. Ihan oikeesti. Tää on ollut ihan uskomatonta nämä vuodet. Kiitos teille ihan älyttömästi, kun olette ollut tässä Pete-hommassa mukana. Mutta näin se tulee päätökseen. Ihan alun perinhän mulla oli pieni suunnitelma jo lopettaa Pete. Silloin Pete ja Herra T tuli se elokuva. Mutta jatkoin vielä muutaman vuoden sen jälkeen, mutta nyt se on sitten. Näin se tuli. Pete-kanava on tullut päätökseen. Huomenna julkaisen kello 12. Siinä niinku aamupäivällä. Kiitos täällä TikTokin puolella vielä. Mä oon lopettamassa nämä sosiaaliset mediat muutenkin, niin tulee varmaan sitten viimeisenä päivänä, mikä on tossa niinku 2. elokuuta, tai milloin mä nyt teenkaan, mä julkaisen mun viimeisen videon silloin edeltävinä päivinä kuvailen sen, niin tulee varmaan itku kyllä mä luulen, että tää on ollut mun elämä tää YouTube ja nää. Aikamoista siirtyä eteenpäin tämmöisestä, mutta niin se elämä menee.